makina suka motote akangola kinga obelesa yo masia tinani lingana yango nakobila yo Yesu nakotosa seyo nakolanda seyo nakobila seyo nalitambi na masia napona nzela na ngai nakangami seyo nakobila seyo nakobila yo Yesu nakotosa seyo oh Nzambe anazana kuna Yesu Masiya osaka makabo oyo mkakosa atia solo nkolo Yesu Masiya. Tu es merveilleux, tu es miséricordieux. Tango limo batu tango mutakoma kana suka na yo Nzambe ndo sala kana tango wana tango espoir silaka ya yo Nzambe nge tango wana ndi bandaka solo oza Nzambe tika Nzambe ya solo nkolo Masiya. Nakobila seyo Masiya ata pasi koyela ngai ata bakobwaka ngapo na yo nakolembe yo te ata molili liboso na ngai ata bute koyingela ngai ata nakomi na suka yo kosala nakobila yo Yesu nakotosa seyo nakolanda seyo nakobila seyo nalitambila Masiya napona nzela na ngai nakangami seyo nakobila seyo. Yebisa Nzambe nkolo na pemili oyo naliko zonga lolengi na yaki na esika oyo te nalingi Yesu Masiya otalisa ngai eloko nini oyo eza penepene ngai oyo niokolaka ngai ntango nyonso nini yezanda penepene na ngai ekimelo ezali wapi ebomamelo ezali wapi mpona nini kaka likambo oyo mpona nini kaka ntango nyonso mpona nini kaka ntango nyonso tikala Nzambe mpona libela mote totelemi kanga miso totelemi oyebisi Nzambe nkolo nali nayoka mongongo na yo nalingi yo Nzambe oloba na ngai me elo aloba te demandez la tombe de Jésus Christ. Je te rends grâce, mon Dieu, parce que tu es merveilleux, Seigneur. Cet après-midi encore, Seigneur, nous sommes devant ta face. Si toi tu parles, ton peuple vivra. Mais si moi je parle, mon Dieu, ton peuple mourra. Or, je ne veux pas que ton peuple puisse mourir, mon Dieu, mon roi. Seigneur, je te confie encore une fois de plus cet après-midi. Manifeste ta puissance, ta grandeur, Seigneur. Afin que ton peuple puisse vivre. Ta parole est esprit et vie. Lilobande yango esalaki mokili oyo Nzambe eyaki par bana Israël baboyaki yango Israël changea forme et commande oyo nyonso ayamba Yesu Kristo lokola mokoli mobikisi na ye yende akomwana Nzambe biso oyo Nzambe to liboso na yo kola pe bili oyo twende yo lobela biso nkolo biso ndi yeyo tonamba Yesu bana Israël toyambaki lobana nkolo Yesu Masiya topa muli pe tokondo so mkonti tikala kotelema oyo amone ko kulemba kuvanda le tutika kotelema toka na motema tutanga texte 2 Rois chapitre 7 2 Rois chapitre 7 verset 1 à 20. La lecture est longue. Éternel. Ainsi parle l'Éternel. Demain à 7 heures, on aura une mesure de fleur de farine pour un cycle et 2 mesures d'orge pour un cycle à la porte de Samarie. L'officier sur la main duquel s'appuyait le roi répondit à l'homme de Dieu. Quand l'Éternel ferait des fenêtres au ciel, pareille chose arriverait-elle? Et il s'est dit, tu ne verras
de te jeter, mais tu n'en mangeras point. Il y avait à l'entrée de la porte 4 lépreux qui se dirent l'un à l'autre, quoi? Resterons-nous ici jusqu'à ce que nous mourions? Si nous songeons à entrer dans la ville, la famine est dans la ville, et nous y mourrons. Et si nous restons ici, nous mourrons également. Allons nous jeter dans le camp des Syriens. Si nous laissons vivre, nous vivrons. Et si nous font mourir, nous mourrons. Il est parti donc au sépulcre, au crépuscule, pour se rendre au camp des Syriens. Et lorsqu'ils furent arrivés à l'entrée du camp des Syriens, voici, il n'y avait personne. Il n'y avait personne. Le Seigneur avait fait entendre dans le camp des Syriens un bruit de chars et un bruit de chevaux. Le bruit d'une grande armée, et ils s'étaient dit l'un à l'autre, voici, le roi d'Israël a pris à sa solde contre nous, le roi des Syriens et le roi des Égyptiens, pour venir nous attaquer. Et ils se levèrent et prirent la fuite au crépuscule, abandonnant leurs tentes, leurs chevaux et leurs armes. Le camp, tel qu'il était, et s'enfuit pour sauver leur vie. 8. Les lépreux étant arrivés à l'entrée du camp, pénétrèrent dans une tente, mangèrent et birent, et emportèrent de l'argent, de l'or et des vêtements qu'ils allèrent cacher. Ils revèrent, pénétrèrent dans une autre tente et emportèrent des objets qu'ils allèrent cacher. Puis ils se dirent l'un à l'autre, nous agissons mal, nous n'agissons pas bien. Cette journée est une journée de bonnes nouvelles. Et si nous gardons le silence, et si nous attendons jusqu'à la lumière du matin, le châtiment nous atteindra. Venez maintenant et allons informer la maison du roi. Ils partirent et ils appelèrent les gardes de la porte de la ville, auxquels ils firent ces rapports. Nous sommes entrés dans le camp des Syriens. Et voici, il n'y a personne. On n'y attend aucune voix d'homme. Il n'y a que des chevaux attachés et des ânes attachés. Et les tentes comme elles étaient. Les gardes de la porte crièrent et ils transmirent ces rapports à l'intérieur de la maison du roi. 12. Le roi se leva de nuit et il dit à ses serviteurs, je vais vous communiquer ce que nous font les Syriens. Comme ils savent que nous sommes affamés, ils ont quitté le camp pour se rendre, pour se cacher dans les champs. Et ils se sont dit, quand ils sortiront de la ville, nous les saisirons vivants et nous entrerons dans la ville. L'un des serviteurs du roi répondit, que l'on prenne 5 des chevaux qui restent encore dans la ville. Ils sont comme toute la multitude d'Israël qui s'y restait. Ils sont comme toute la multitude d'Israël qui déprit. Et en voyant voir ce qui se passe, on prit 2 chars avec les chevaux et le roi envoya des messagers sur les traces de l'armée des Syriens en disant, allez et voyez. Ils allèrent après eux jusqu'au Jourdain. Et voici, toute la route était pleine de vêtements et d'objets que les Syriens avaient jetés dans leur précipitation. Les messagers revinrent et les rapportèrent au roi. Le peuple sortit et pilla le camp des Syriens. Et l'on y une mesure de fleurs de farine pour un cycle et 2 mesures d'or pour un cycle, selon la parole de l'Éternel. Le roi ayant remis la garde de la porte à l'officier sur la main duquel il s'appuyait, mais cet officier fut écrasé à la porte par les peuples et il mourut. Selon la parole qu'avait prononcée l'homme de Dieu quand le roi était descendu vers lui. L'homme de Dieu avait dit alors au roi, on aura 2 mesures d'or pour un cycle
demain à 7 heures, à la porte de Samarie. Et l'officier avait répondu à l'homme de Dieu, quand l'Éternel ferait des fenêtres au ciel, pareille chose arriverait-elle? Et Élisée avait dit, tu le verras de tes yeux, mais tu n'en mangeras point. C'est en effet ce qui lui arriva. Et fit écraser la porte par le peuple et il mourut. Parole du Seigneur. Tu vas la comprendre. Quand Azarokumu, Yomutu Oye, tu vas la le troisième dimanche, nous avons même ma cantosoteia. Dimanche passé, tu chantes qui terme, mais toujours le même message d'encouragement. Message d'encouragement, Nzambe azalaka, Nzambe azali, pesa pa nimela na oyo na ba oyo bazali aye. Amen. Amen. Le thème na biso ya ngokaka, au comité roi 7 1 à 20, thème c'est l'intervention inattendue de Dieu. Maintenant, la sous-thème est là. Quel Syrien qui t'a siégé? La lingala, Syrien nini, et vendre la caillou, to avant de la caillou. Amen. To avant de la caillou. Amen. En résumé, dimanche, on a fait résumé à ma campagne, on a fait dimanche à la Kuna. Et dimanche passé, tu as fait dans le mangue 3 minutes. Et que le diable a changé sa stratégie. Tu as fait que, dans ma tête, ce qui diable, ce qui Satan a mis dans notre monde, a créé qu'on vend. A mis à créer. Mais chaque fois, il y a un côté ce qui vit dans notre monde. Et ce qui vit dans lui, à quel chose 7 autres millimètres pour être à longue. Alléluia. Et tu vois qui est que Basambwaki, Basyrien, Oyo Bayaki, Baboma, Nini, prophète Oya Mola Kamakam, Baboma Élisée. Mais tant que Balongi était, autrement dit, tant que Balongi en Israël était, et que Basambwisi Bango, Balémango Tipa roi, roi Bango, roi Israël, ennemi na Bango, frère Bango, allié. Mais abomi bangote apesi bambilei pemse ko kesikoyo vous comprendre que biso to ma casse. Alléluia. OK na bolamu na betenyo c'est pas na bino. Mais yoka bien diable alembakate atako sali bolamu nini. Alléluia. Muto otungisa yo soki ke nanu atteindre mission na yete mwana nzambe yebake nana tikiote na ba forme nyoso akoyaka toujours. Dans le lendemain, nous avons toujours. Armée syrienne est repliée, et zongi par Bango. Mais le roi a changé de stratégie. Ok. Il y a mala oyo, tu as aucun sous-sauté, l'autre qui est quitté. Alléluia. Bon, on est à ça, que la fait passer. Na vie à Moutoupe. Au moment où on là, il est en Moussouk, dans le sens, c'est bon, il y a un likambo salaka. Yoka ni mote motiki likambo yango to bongwani okomosa bona mutu mais mumuna ko yana ndenge mususu okomosa la faute mususu okomosa la défaut mususu makamusi va passer comme yena yo parce que Dieu a changé forme. Alléluia. Amen. Tambala oyo to yoka comme kiboyeki aye kovanda so la kana papa na biblia mala mumini oza nsema to pesa bidi mo so alors, il y a ville ya Samarie en Goy. Or, na tangu akala, ma fille elle a chaque fois na miraille, na tiaki boy. Toujours des portes. Là, c'est les portes, vous entrer, sortir, soit entrer, sortir. Alors, tellement que, balonga qui va faire passer, il y a mala oyo, armée syrienne, et il y a qu'on vend le bango ala, banguna, il y a qu'on vend ala. Mais ok, ce que vous ne savez pas, tu m'as dit. Donc, dans beaucoup de cas, tu as dit beaucoup de maté. Alléluia. Alors, beaucoup de faire pour bien que vous avez écouté. Il y a un bon personne à maki. Bazana qui kuna, il y a un peu de esili. Bakomi kolia na bambua. Bana nzambe, bakomi kolia na bambua. Na defa kuninga wake, ela kule salamaka, kile ni kolia mbua. Na lolenge mususu
makamune sana makatangu bozali na kati ya ndako eke mabeba niko kota kati la biso. Haleluya. Basi ne yaka na kati libota pe ya vula vya mtu au abana na nzambe bana Israeli ndenye moko ngai na yo soto lokole lokola ngomba te me vina yo eza lokola ndako oyo sutu. Haleluya. Lokola vile oyo chaque fois nous nous demandons les choses. Il y a pas que mon goût a posé là quelque part. Hallelujah. Donc pas que moi que quand nous sommes passés le kimbeka. Bandalo basili, bamwa basili, banya basili. Et comme ici koyoke, koliana. Likelemba. Lelo ngai Marie-Jeanne, tokolia mwana ngai, lo tokolia mwana ya Isabelle. Hallelujah. Sango ekei et pas la loi rapidement parce que là les gens bah dimanche au pas moi déjà pour besoin mais il y a autre chose ça ça arrive pour comprendre avant de la histoire. Alléluia. Alors moi si abalo là mon condition ngai mon père basi ko balia ka sala kiti kelemba ni na usugura yo ngamo nangai na yo to yibi bien de kawa takata fili bilo ko sili na so ndeni habite la kutu bongote to sala kiti kelemba lobi to liaki mwana ngai siko lelo e komi tutu de mwana Isabelle ni ina yete. Haleluya. Robi la kata Samari awa e komi mo yoka to t'interprète. Merci mingi. Merci papa. Maman so ya ko vanda. Data papa. Sasa ni ko vanda. Yoka. Histoire oyo soto comprendre mutu akotangu sa vina ye na koyeba ke nzoka nzambe asala kamyeni be diable alwa ko détruire mutu lolenge ni. Haleluya. Eza pas matin ensema oyo abandona Pablo mingi bandaki ensema oyo. Oya koya dimanche prochain soka ngi ko tina ko soka ya ka bazuza akena ndingi so de la ko même temps. Mitoli to kele ko ko mo trendi. C'est bon? Amen. Roi Sili Jalmi et combien à Goliath? Kuningas suuttuu sanoi, että nytkö syödään toisia. Or que roi a comprendre que Soki, prophète Élisée, prophète Israël. Kuningas ymmärsi, että jos profeetta Elisa ape kisakanaye, to asala kanzengen zamani bakina ete mele ba Syrien, ba eko vendre la bango awate. Jos profeetta Elisa olisi toiminut toisin aikaisemmin, niin silloin syyrialaiset eivät olisi tulleet piirittämään Israelin kansaa. Ela que se passe oyo ye komi awa na kata ville no kamba eye parce que prophète mutavitu makambo oyo. Eli kuninkaan mielessä asia oli niin, että he kärsivät sen takia, koska profeetta Elias ei toiminut toisella tavalla. Na lobaki dimanche parce que tangu na kata libota. Silloin kun suvussa on vaikeaa, silloin kun on vaikeaa, jos ette osaa käsitellä niitä ongelmia, niin se vaan moninkertaistuu nuo ongelmat. Koska silloin te alatte sitten toinen toisen. Näin tapahtuu myös perheissä ja ystävyyssuhteissa. Myös seurakunnassa tapahtuu. Jos seurakunta tulee kyllä ongelma, täytyy osata käsitellä muuten te alatte syyttelemään toinen toisella. Silloin te annatte paholaiselle tilaa sillä hetkellä. Halleluja! Esalamike, rua akikutana nina profeeta. Tapahtui niin, että silloin tapaamaan profeettaa tappaakseen profeetan. La loi dit des prophètes, pour que les bangu, prophète akutana rua. Ja profeetta tapasi sitten tämän kuninkaan. Me roka mutuja na liko ba place wana. Mä haluan sanoa, että on tosi tärkeää tässä kohtaa. Tangu profeetta amoni rua atini mutu ako benga ye. Kun profeetta näki kuninkaan, ja kuningas lähettilänsä kutsumaan tämän profeetan. Profeetta akaanki porte nanu alobi soki mona musalawa ne rua akomi pembeni boka ka porte. Profeetta sanoi omille palvelijoille, halleluja, palvelija tulee tänne, laittakaa
laitteko ovi kiinni? Soki Tarkoittaa pasi sitä, ei enää että libota. silloin kun tulee kärsimystä perheeseen tai sukuun, Soki passe na famille. kun perheeseen tulee Soki kärsimystä, passe na église. jos seurakuntaan tulee kärsimystä, Et que danger pour mon pour les gens ko ya. silloin kun te näette, että on tulossa jokin ongelma, te näette sen kaukaa. Boka la porte. Niin laittakaa ovi kiinni Hallelujah. silloin kun näette Voi kaukaa porte sen no. ongelman. Et là qui c'est bon que nous ensemble. Hallelujah. Sitten on tämän ovi kiinni. Sitä, Mwana että nzambe. katsokaa Jumalan kasvoja. Mwana nzambe agi sakane mo na païenté. Jumalan lapsi ei toimi samalla tavalla kuin Un Jumala. enfant de Dieu n'agit pas comme un païen. Jumalan lapsi ei toimi samalla tavalla kuin ei-uskovainen. Soki oza mundimi eloko nyonso fo bonda liboso avant que oloba avant ogir pose la décision. Jos on todellakin Halleluja. uskovainen, sun pitää aina rukoilla ennen kuin teet niin kuin päätöksiä sun elämässä. Parce que ayebi ke bali misala na sana bango ko bazokengela ngai baza kondima ndenge moko na ngai te. Profeetta tiesi, että nämä mun palvelijat, he ei ole sama usko. Siksi sanoin, että laittakaa ovi kiinni. Laksiye aisan nzambe Se tarkoittaa, että nakutana na roi oyo tuna sana nini. hän haluaa sillä välin rukoilla ja kysyä Jumalalta, että pitääkö mun Tango abili tavata akutana täällä kuninkaan vai roi ei. andimi ke okay sina kutana roi. Sitten Jumala vastasi Roi moni trouble tina kata Israel. ja kuningas alkoi syyttämään profeetta Elisalta, että sun takia me ollaan vaikeuksissa. Okende musika te roi. Hän sanoi kuninkaalle, että kuningas, älä huoli. Hallelujah. Tosana nzambe ya solo Meillä solo. on totinen Jumala. Tosana nzambe oko jina tangu ya dingi. Meillä on Jumala, joka toimii silloin, kun hän haluaa. Ja hän vastaa jopa silloin, kun Halleluja. ei odottaa sitä vastausta, niin hän vastaa silloin. Kello on nyt noin 14.30. Mutta huomioon tähän samaan aikaan Israelissa tulee olemaan paljon kuoppaa. Tämä on se vaikea kohta. Uskoa semmoisen asian, mitä sä et vielä näe. Usko ei ole helppoa kaikille. Sinä, kun olet täällä tänään. Niin Sikoyo simba te, selomie ko simba, ikamane kimbeka, melomie ko solution, kali ko sakira na likambo, zambe suma sala, asala tangu wana, tina tangu ya sala kaka, na mwana kuwa ye, halleluja. Sen elämässä, joka uskoo häneen. Esala roi, kuningas, oya yebi wa principe biblique, joka tuntee hyvin Raamatun niin periaatteita. Keino affrontement la parole ya Nzambe te. Halleluja. Hän ei vastustanut Jumalaa. Hän ei sanonut mitään tuon profeetan sanaa. Mutta kuninkaan palvelija sen sijaan. Papa, tiedätkö oikein? Papa Remi, papa parle c'est la médicale. Lakini après ça que biloko na boka pa ya watu nini? Qu'est-ce qu'il fait c'est le boko oisika biloko ezouta. Aha. Voilà. Mwana musala ya roi kuninkaan palvelija. Kate na kusema kwa impossible. Hän alkoi Halleluja. nauramaan tosi kovaa silloin kun profeetta lausui nuo sanat. Na butu na kanisa kwa mingi. Mä yöllä na kusakia tor pensate. Halleluja. Ando na kigrande vikamo. Tätä kuninkaan palvelija. Mimi ngai na yope. Sokto mni grande vikamo tu. Myös minä ja sinäkin toimimme näin silloin, kun on iso asia tai iso ongelma meidän edessä. Kondima pekitaka. Yleensä silloin käy nyt, että uskotalla laantuu. Me tobosa te. Älkää unohtako, että tämä palvelija, azalaki peut-être kondima ndenge moko ngana yote ha ko comprendre. Halleluja. Ngana yonzo ko ta grâce. O te bien spacia. E kabala ko sala. Tata ko ya salaka. Na lo lengi ni oso tu. Halleluja. Toujours les enfants, bala misala toujours mandenge na bango. Boye jango. Halleluja. Palvelijoilla aina oma tapa käyttäytyä. Amen. Nakata mama oyo. Tässä hetkessä. Ata mwana musala ni okay. Mo continue ngai. Vaikka palvelu on sanonut näin, että okei kuningas, okei profeetta. Ata lola, nzamba fulma ningi sa lola. Vaikka Jumala avaisi taivaan ikkunat. Aka moni ke nomina elio to ko somba sakoba fufuna sasa ngatu funa. Sen sanoit, että huomenna tähän tulisi olemaan tosi halpa. Ei se voi tapahtua. Koska tänään se ruoka on tosi kallis, maksaa vaikka 500 frangia. 500 frangia. Minkä takia huomenna voi maksaa 150 frangia?
Professor Imboeke, lomi okomone yangu me okuliango te. Että huomenna sä tulet näkemään tämmöisen toteutumista, sä et saa itse syödä tuota ruokaa. Doko ne nanu yeti to comprendre bien. Älkäämme vielä niinku syytä tätä palvelua. Oyo, ezalaki, kozanga kondimato, ezalike, azomana granera likamuninye sa totana kate Israel. Halleluja. Puuttuiko tältä palvelijalta usko vai katsokohan vaan sitä suurta ongelmaa, mitä kohtasi Israelia? Minä kentäkin on voinut juuri dimanche passé. Tämä sanoin viime sunnuntaina. Eke soki profeta komakina karne ya mwana musala oyo. Että jos profeetta oli tosi vihainen tälle kuninkaan palvelijalle. Ona komboya ata musato apanza kosanko limana ye enkretine baba tumususu. Se oli sen koska profeetta pelkäsi tämän kuninkaan palvelijan ja kun tartuttaa muista epäuskoa, joka hänellä oli. Ena kenenkin plilu globoike. Meni vielä pidemmälle ja sanoi. Na kati iglis na tala limbota. Seurakunnassa perheessä. Asana mua faible mana kondimana ye. Jos on jokin henkilö, jonka usko ei ole niin vahva. Malena mtu oyo kakale kweli kama nzambe sale matera wake. Jos on laittaa niinku esteitä sillä, että Jumalan sana ei voi mennä eteenpäin. Monta esimerkkiä niissä henkilöissä, jotka aina laittoi esteitä, niitä Jumalan valtakunnan kyllä meni eteenpäin. Ja heille kävi pahoin välillä. Te löydätte sen Raamatusta apostolien teoista. Halleluja! Bazongi bongo, profeta zongi, profeta meni ruape azongi. Halleluja! Tongo etani, halleluja! Ora! Tongo kibueke oyoka ya banguna. Ja tossa oli niinku se vihollisten niinku se oyo villa Samari. Sitten siellä on Samarian kaupunki ja vihollisten se paikka, missä he asuivat. Ja siellä keskellä sitten vihollisten ja Samarian kaupungin välillä. Niin siellä oli spitaalia sairastavia ihmisiä. Spitaalia sairastavat eivät voi olla terveitä samassa paikassa, koska ne voi tartuttaa se sairauden muihin. Puhun sitä myöhemmin, joskus nyt ei ole aikaa. Eli spitaalissa hälyttiin pois tätä Samarian kaupungista, koska niitä ei saisivat parannuksen. Ja siellä niitä oli 4 näitä spitaalisia. Heille toilla hälyttiin pois tätä kaupungista, ettei tarvitse muita ihmisiä. Mutu oyo ya maba azali mutu oyo imilie azala tina tena misabatu. Ihminen, jolla on spitaalitauti, hän on vähän niin kuin hyljästytty, halveksittu, hänellä ei ole arvoa ihmisen silmissä. Heitä oli 4 näitä spitaalisia. Orki chiffre 4 nini? Mitä se luku 4 tarkoittaa? Mitä nini chiffre 4? Halleluja. Chiffre 4. Kabila sababu. Chiffre 4. Voi miten? Mitä se tarkoittaa? Tietääkö joku? Yako ni sababu. Busan. Baba ni sababu. Chiffre 4 miten? Chiffre luku 4. Tietääkö joku mitä luku 4 tarkoittaa? Papa bisinga iki chiffre 4 li France. Amen. Isä sanoi mulle, että luku 4 on tarkoittaa vapautusta, vapautta. Ngaina yo, ezala bakamebele oyo badenga kisha fami mo ibango. Basi ba izo da lengo nyoso tu. Että meillä on sellainen tilanne, että meidän perheessä on hyllystyä sen takia, että meillä on jokin sellainen asia, jota muut ei ehkä kestä. Jos teet esimerkiksi virheen, teet jonkin virheen, on sellainen tapa, että sulla annetaan sellainen nimi, mitä sä et tiedä. Silloin kun sä menet siihen paikkaan, jossa on ihmisiä, ja ne tietää sen nimen, silloin kun sä et ole paikalla, sellainen paha nimi. Halleluja. Sut paikalla ne vaan osoittaa. Amen. Yo ebiango tekitoka pio kombo. Sä et tiedä sitä, että sulla on sellainen nimi. Bona foto sana. Asian takia. Bona meo sana. Halleluja. Nena isa kombo oyo. Eke yo. Soto seka bolamu. Kombo na yeko chance na bolamu. Halleluja. Hyvä, niin sun nimi muuttuu. Ataka bua kana famille. Yesanga bua kate. On hyljetty, mutta Jumala ei Israel. Menzamba kwa Israel yo kukete. Oui. Koska sulla on arvo Jumalan silmissä. Sokyo ibi nzambe, kangama na nzambe kaka. Jos tunnet Jumalaa, niin kiinni Jumalasta.
La Bible déclare, Dieu ne tient pas compte du passé. Sana sanoo, että Jumala ei katso niitä menneisyyttä. Jumala ei katso niitä virheitä, joita me ollaan tehty menneisyydessä. Jumala katsoo meidän nykyistä elämää. Jossa kello 1 elit jollain pahalla tavalla, mutta kello 2 olet elämässä hyvää suuntaa. Tulee hyvinkääntynyt nainen tai mies. Jumala katsoo sinne, että yksi teet eikä sinne menneisyyteen. Koska Jumalan silmissä se mikä on mennyt on mennyt. Jumala katsoo nyt ja se mikä on vaikea on se, että jos sä kuolet niin kuin synnissä. Koska viimeksi sanottiin, että silloin kerran avataan kirjat taivaassa. Tuossa muistikirjassa on kaikki ihmiset, jotka hyvät on pahat. Jos on hyviä tekoja paljon, niin silloin ne peittää nämä. Nämä spitaalit. He herottivat. Kuuluvat, että heillä oli nälänhätä. Halleluja. Soki kutu aivan sulle bambua, baba kule bani. Jos kaupungin syötiin koiria, mitä sitä pitali sitten syötiin? Halleluja. Kaupungin ulkopuolella. Nsale shofe bali go kite. To sala boy. Heillä tuli nälkä ja ne sanoo. Soki to kena zin. Et jos mennään kaupunkiin, niin siellä on nälänhätä. Me awa pepe mena bisope awa. Mutta myös täällä me banguna basali. Halleluja. Tukeka na banguna. Mennään vaan sinne vihollisten luokse. Heillä onkin on luokka. Jos ne tappaa meitä, sitten ne tappaa, ei voi mitään. Mutta jos ne säännöllisesti ottaa meille syötävää, niin silloin me säännöllisesti ruokaa ja me Halleluja. Meidän teemamme on se, kuka syyrialainen on se, joka on elämässä vallalla. Halleluja. Oja tuksakumuina jo. Oja vandela jo. Halleluja. Joka haltansa meitä eteenpäin sun elämässä. Ymmärrättekö? Kaikki mikä sua häiritsee sun elämässä, se on tavallaan niinku syyrialainen. Kaikki mikä sun elämässä häiritsee, niin se on tavallaan symbolisesti merkitsee syyrialaista. Kuka vihollinen on sun elämässä vallassa? Jokainen tietää se oman niinku, jokainen tietää omat virheensä, omat heikkoudet. Jokainen tuntee oman ongelmansa. Syyrialainen. Halleluja. Naribu eke, tina tesa na tina no comprendre eke. Halleluja. Naribu eke, yo ona tina te, ona tina msanzambe. Parce que d'une façon ou d'une autre, tu peux sauver ta famille. Koska tavallaan tai voit pelastaa. Sinä voit pelastaa perheesi, voit olla perheesi pelastaja. Tu peux contribuer à la réussite de ta famille. Sinä voit osallistua siihen, että sun perheesi menestyy. Halleluja. Basilie balborikete. Toke kuna. Tango bakomi na porte awa ya kaoyo. Bakuti basilie bakimi. Na sinä Halleluja. Basilie bafani na minduki na bango. Syyrialaisilla oli aseita ja he syyrialaisten asema, niin he kuulivat ihan kuin isoja niin kuin askelia. Vous comprenez? Nenge bakanda kayo, bango moko baza réponse, sanke kutu bala bango. Na libi boyeke, bango na kola yo, okoma makasi kola to oyo bango. Soka bana kisi, bana osi kisa kola na mudai bingwe. Soka ndio koma na kisi mususu. Yesu Masia, avanda na vina yo. Komi no bongo na makambo ezo la kia pasi. Nihan muuttaa niitä vaikeita asioita. Sulla on uusi voima. Halleluja. Qu'il est prêt à laisser silence au cas. Spitaalisi on Spitaali on parantunut. Sinä oot vaan paikalla, koska Halleluja. Mutta he menisivät parantumaan. Halleluja. Halleluja.
Kun he näkevät sua, he pelästyvät, koska sinulla on Jumala, sä oot voimakas. Nzoka lepre échange forme. Spitalisaatio on muuttanut muotoa. Nämä sairaat, ne menivät sinne vihollisten puolelle ja siellä on paljon ruokaa. Merci mama. Lepre bongonaka. Spitalitauti voi muuttua. Oyo bayebaki nzoka kwa lepre ndenge mususu. Lepre oyo bangisaka. Lepre nzoka kumiko bangisa pe. Nämä spitalisaatiot pelottaa muita ihmisiä. Na Bible yake lepre akomina arme celeste. Vous comprenez? Ba ange nzoka bakoma kotambula na yo. Vous comprenez? Arme celeste esinga yo. Koma kopesa puissance mususu. Jumala kun armeija ympäröi sinua, antaa sulle uutta voimaa. Tango bakomi ba lepre mine oyo. Bakutinyoso tu. Kun nämä 4 spitalissa saapui sinne vihollisten puolelle, niin siellä oli ruokaa, mutta kaikki nämä viholliset olivat lähteneet karkuun. Siellä oli eläimiä, varallisuudet, mutta ne ovat lähteneet karkuun nämä viholliset. Yonde mutosamuweke tara otiki papele haleluya elaksemeke otiko finga na yo aba kozo wako finga na yo haleluya ko finga na sote ko finga na yo ko bongo na kubeka maboko ko tonga na yo ko bongo na kubisa ngai haleluya kufa na mtu moyo tangu nzambe akotilika mona ye sio ko Jumala puuttuu sinun asiasi ezali kamboteke bazo bondera ke tolo sunga bisoke eza inatandi eza oyo kozela te Tus tuntuu, että hän voi enää mitään, Jumala tulee ja silloin hän puuttuu, hän tulee auttamaan, silloin hän puuttuu sun tilanteeseesi. Lo sango na yo ya pasho sana ngo ya kama sana tu esilifanele se asia joka sua häiritsee joka edessä rukoilee sä sanot että sä oot väsynyt sä et jaksa enää profeetta Eli aivan niinku profeetta Elias naina levi omangaika kapekus haleluya na tikanika ngai mo kweli mä olen vaan yksin nzaba bite mutta Jumala sinä ajattelet että sä oot yksin haleluya on muitakin kuin sinä nzoka pe yo osala bato bakotela ka yo zo comprendre ngai osala bato osala kambo oyo osala te haleluya bakokunda bitumba tangu yo lembikaka kantavat sinua silloin kun sulla on vaikea haleluya mutta pidä kiinni Jumalan sanasta baba niko lokota biloko nämä spitalit alkoivat kerätä ruokaa ne laittoivat ne sitten piilopaikkaan he söivät ja laittoivat ja piilottivat osan mä sanon sulle näin tango komina tango yesa että silloin kun hyvä, kaikki on hyvin. Silloin kun saat siunointi sun elämäsi. Ajattele myös niitä, jotka meillä on vaikeaa. Sanoin, että jos me ei mennä kertomaan tässä ilouutisesta sinne meidän kaupunkiin, niin sitten tämä asia voi kääntyä meitä vastaan. Mitäs kohtaa voidaan oppia? Pitää olla niinku myötämielinen muita kohtaan. Silloin kun itsellä menee hyvin, on hyvä ajatella myös muita. Siksi me perustettiin sellainen kassa täällä seurakunnassa, Afrikassa olevia ihmisiä, joilla on vaikeaa. Eli kaikki mitä sulla on, 5 euroa ihan mitä tahansa. Laita sinne kassaan, lähetetään sinne Afrikkaan apua tarvitseville. Jos sinä saat sinuksi sun elämää sinne lahjoittaa. Hän ei ollut pakko antaa. Hän ei ollut pakko antaa Pona niso zo senga ngai haleluya te mwana nzamba sana kabongo te Jumalan lapsi ei toimi näin. Ozongi sama bila mabete jos joku on tehnyt sulle pahaa, älä kosta pahaa pahalla. Bengana ndaku boina ngai sut on lähetetty sut on karkotettu te älä ajattele että nyt kun mä oon siunattu niin mä kostan niille pahaa, älä ajattele näin. Balimite to songa na fille sikanza lezali
Ja nämä 4 spitaalit sanoivat, että mennään takaisin sinne kaupunkiin, tultiin. Ja nämä spitaalit menivät sitten sinne kaupunkiin. Joka va bien. Alors là va bien. Nani azongi na ville? Kuka meni sinne kaupunkiin? Nani na ville? Nämä spitaaliset. Est-ce qu'elle est prête? Ok, tu tiens que va qui mercredi, n'est-ce pas? Jos ensin ne olisi mennyt keskiviikolla sinne kaupunkiin. Mardi, elle est prête au ville? Tiistainahan nämä spitaalit eivät olisi voineet mennä sinne kaupunkiin, vai mitä? Miksi ne eivät olisi voineet mennä? Koska ne ovat mä sanoin näin, että Alléluia! Alléluia! Jeudi va koyamba yo. Jeudi va koyamba yo. Wete, oyana binai mususu pala bango. Oye kopesa bomo ina ngufa. Ko comprendre ayi. Ba kufa ke ba bibe ba surtout, mais lepre ayina binai. Spitaaliset toivat ruokaa tänne Samarian kaupunkiin, missä oli hätä. Joo, ne va komeka ba bomo kwa. Oyana binai sun elämässä. Nengi mo kana mulipo pe. Alléluia. Parce que okomi ichili no. Alléluia. Okomi ichina. Arvokas ihmisen silmissä. Osake na china te. Mais j'ai sulla ei ole visite jo. Mutta Jumala tuli keskiviikolla sun elämään ja muutti sun elämääsi. Bakyo ba inaki ba wone ba ina delay. Nyt käännyttiin pois sieltä kaupungista. No just ne sairaat, jotka pelastivat tämän kaupungin tuomalla sinne ruokaa. Ja sanovat kaupungilaisille, hei me saatiin syötävää. Kansa siko mutu. Utake salakuna. Älyllistä tilannetta nämä spitaalaiset, joita niinku väheksyttiin. Amplisi soki o meki. Koya yo moko. Esika watu basali. Ndenge banganga batia yo kuna baizola yo. Bakisu no salakunte. Jos spitaalaiset yrittivät mennä kaupunkiin, vaikka heitä oli jääty pois, oli tapana niin, että jos yrittävät heitä pahoinpidellä, koska ne ei saaneet tarttumaan muita ihmisiä. Mais pas possible, va continuer on a plusieurs parce que au lieu de contaminer la ville. Alléluia. Ne joutuivat sitä Alléluia, ya solo. Oiba binei, ei dava alléluia. Otettiinkin vastaan, koska heillä oli ruoka, sillä tähän pelastuksen sinne. Siinä päivänä ihmiset näkevät sinun kun Jumala puuttuu sun elämään, sun elämään, niin silloin ihmiset näkevät, että sus on aina. Me yote kutoka mabango. Haleluya. He ovat sinut vastaan, mutta ei toista. He alkavat pitämään sitä huolta. Parce que sun elämäsi on muuttunut. Koska Jumala on vierellä sun elämässä. Haleluya. Jumala on siunannut sua, että se on ratkaisu ihmisen elämään. Tozoni likamuna bisiado. Haleluya. Tata oyo salaki awa kuna musala. Se palvelija, joka oli siellä, joka sanoi, että vaikka taivaan ikkulat avata, niin ei ruoan hinta voi yhtäkkiä vaan laskea. Koska ei edes ole mitään ruokaa. Joka. Jakopesa nani? Ruoanini? Biloka. Maboko no? Tämä palvelijan tehtävähän oli antaa kuninkaille niin kuin ruokaa. Elongo kuna pemina ruoa. Mero alueke. Yo. Kende kuna porte lo. Ja hän saikin sitten uuden tehtävän kuninkaalta. Jeesus tuli niin kuin portin vartija. Viimeksi mä sanoin näin. La porte oya ville, la porte oya. Kaupungin portti. Kaupungissa oli 2 porttia. Ja molemmilla portilla seisoi 2 henkilöä. Yksi on tavallaan alhaalla, toinen on siellä muurissa yläpuolella. Halleluja. Hän näkisi, jos tulee vihollisia. Jos hän näkee, että tulee vihollisia, hän varoittaa palvelinta. Ei mä näin tuolla vihollisia. Mutta sinä päivänä portin vartija, he eivät ollenkaan siinä vartijassa. Halleluja. Yksi vartija. Halleluja. Se kuninkaan palvelija vartija siellä portin vieressä. Mä puhun semmoiselle ihmiselle, jolla on tapana vastustaa Jumalan sanaa.
Moyibi ni inakomita nikolo. Haleluya. Ele kama oyo enoka lobia ngo na kushima ngo. Atamu na kama langu te. Haleluya. Toka ni nzaba tala kalobi te. Atala kanelo. Haleluya. Kutama ni ina nzaba ngai. Soki na lobili kama tanto ya solo bila nzaba lobia ngo. Haleluya. Mä voin välillä sanoa jotain, Jumala voi täyttää se mitä mä sanon, koska mä olen hänen palvelijansa. Mwana musaraba la yuko chali au nasi. Tämä palveleminen sinne portin viereen vartioita. Tangu barne preva zongina vi. Kun spitali ja sairaalat menevät sinne kaupunkiin kertomaan, että siellä vihollisten puolella on ruokaa. Kaupunkilaiset lähtevät nopeasti pois kaupungista vihollisten puolella hakemaan ruokaa. Hevossineen lähtevät. Ja koska lähtivät rynnäköllä, niin sitten kävi niin, se ihminen, joka kuoli, oli just se palvelija, joka vastusti profeetan sanoja. Varo, jos sinä vastustat Jumalan sanaa, niin varo sitä. Tango mususu mukana biango asapelna nzambe mikolwana. Ehkä se ihminen, joka puhui noita sanoja, niin hän todella on niin kuin Jumala, kulkee todella Jumalan hengessä. Jokainen uskon elämässään. Jos on sellaisia aikoja, jolloin se usko tavallaan kasvaa, sitten on sellaisia aikoja, että se usko tavallaan laantuu, heikkenee. Myös Jeesuksen opetuslapset. Silloin kävi niin, että heidän uskonsa tavallaan laantui, niin silloin he taistelivat siitä, että kuka on niin tavallaan paras, mutta se ei tarkoita, että he eivät enää olleet Jeesuksen opetuslapsia. La Bible est claire, l'esprit est bien disposé, et le corps est faible. Henki on kyllä altis, mutta meidän ruumiimme on niinku heikko. Siksi mä sanon, että on silloin, kun sulla menee hyvin elämässä. Tarkoittaa sitä, että välillä kun me usko kasvaa, ja välillä me usko myös tavallaan laskee. Ja silloin kun sun uskosi laskee, ja jos sä kohtaat just silloin ohe asioita, niin teillä satut, sä voit alkaa käyttää väärää, koska se asia, joka sulle tapahtuu, tuli silloin priez sans cesse. Alléluia. Afin que on puisse amater na tangu mususu okukuta mana kondima yako. Mutta ei joutuisi ankosi on niinku. Kwa sababu tangu nusu pete kondima nayo ila tuna na zenith ya komata toujours. Uko lakkaamaan sen tosu usko. Afin que mabeli yosu koya ekuta yote elonga yote. Alléluia. Ei se paha asia, ei se ole voittaisi. Frère baniatie. Tämä kuninkaan palvelija todella hänet tallattiin. Baniatie akufi. Hänet tallattiin ja hän kuoli. Orke lobi roi na profeta alabaki boy. Mutta silloin edellisellä päivänä profeetta oli sanonut, Iloko okomona yango tangu kuta Samaria. Sinä tulet näkemään kyllä, kun se ruoka tulee tänne Samarian kaupunkiin. Loko la porte. Koska sä oot palvelija, sä näet, että siellä tulee ruokaa, tulee riisiä ja kalaa tänne kaupunkiin. Sä tulet kyllä näkemään sen. Halleluja. Pandaka avandi boya soze la mapesa turna ye. Ja hän ajatteli, että kohta tulee hänen vuoronsa ottaa ruokaa. Halleluja. Mutta hevonen tallasi hänet ja hän kuoli. Halleluja. Ja on kuulu eke keban arvona nzambe. Siksi mä sanoin, että pitää valvoa Jumalan sanaa. Kun Jumala sanoo jotain, niin tee se. Nebo oyo pura temina ikaka. Ne yango akufeli. Koska tää palvelee niin paljon vastusti Jumalan sanaa. Tokeina place. Väitti vastaan, niin tavallaan se otti hänen kuolemaansa. Place. Na via mutu na kondima ezala importance makasi. Halleluja. Yo vandi wapi na kondima na yo. Missä sä olet sun uskon elämässä? Eske osa reilema o vanda place ma lamu na kondima na yo. Onko sun sijaintisi hyvä? Onko hyvällä paikalla sun uskovaisen elämässä? Eke bani ata yote. Onko hyvällä paikalla, jottei se ole halvattaisi? Ba ko chena place mo ko o yo lingite. Se voi olla sellaisessa paikassa. Mais yo comprendre place yo métier. To place yo batie yo ya ngode mteko mayo. Se voi olla paikka, joka voi tuoda niinku kuoleman sun elämääsi. Ndeko oyo place ni angoke.
tämä palvelija, se paikka, missä hän oli, se ei ollut hänen paikkansa. Se oli täällä siellä. Niin kuin me ollaan täällä seurakunnassa. Jokaisella on armo, jonka Jumala on hänelle suonut. Armoisuus on, se täytyy käyttää sitä. Meillä oli eräs sisko täällä, mä en sano hänen nimeään. Silloin kun meitä oli paljon. Hän aina järjesti tuolle, hän siivosi. Halleluja. Sono kotso tuopan napa. Yeto tuossa salimani. Halleluja. Apa saya bilang mereka nak boleh jalan. Dokter ini ke likabawana epesa belaye. Halleluja. Jos on kotira isen, siivosi hyviä, laitteli paikkoja. On dire ayete, ndola ayete. Halleluja. Bo etieni ya ba oyo ya ngoti za la kala. Halleluja. Ezali kabona ye. Me mukolokaka bonungu kakoba diakonesi ne sima kama Biblia. Halleluja. Sino kun palvelu tu. Silloin kun hän halusi itse ylentää itsensä, silloin asiat muuttuvat huonoon suuntaan. Mukolokaka kun minä posta diakonesi iglesia. Ne pasi laki. Silloin kun hän halusi tulla niin halusi ylentää itse seurakunnassa niin silloin hän elämänsä muuttui väärään suuntaan huonoon tavalla. Tarkoitan sitä, että se armoitus, joka Jumala on sulle armoittanut, niin tavalla. Nakacha turasi ndege moko. Plasio moniki ya ngono sala kabolamu. Zana plasio wana. Haleluya. Meme na kitakunima. Haleluya. Bana ko profetizete ko bana ko profetizete tango ibko. Nzama no beli yote po. Kokoma profetite bana profetization ke. Jos sulla ei ole profetoimisen lahja, älä profeeta. Jos Jumala on sulle jotain sanonut, älä sano myöskään. Älä teeskentele, älä niinku teestä mitään. Ollaan kyllä nähty sellaisia, jotka puhuu jotain mukamassa Jumalan nimellä, mikä ei ole totta. Jumala armoittaa sitä, jonka hän haluaa armoittaa. Silloin kun hän haluaa. Ei tule keksiä asioita. Jos sä keksit, niin ei edes toteutu silloin. Silloin aletaan paha ihmisen elämä. Via matakata iglesia. Haleluya. Niinku valheita. Haleluya. Koe mala na yopana nikamia lukuta. Koe ko détruire toute une famille, toute des familles entières. Haleluya. Telemana place oyo osairaka. Se siinä omalla paikalla. C'est officiel pouvait refuser. D'une façon ou d'une autre. Haleluya. Palvelu olisi voinut niin kieltäytyä tässä tehtävästä. Hän suosii, että hei kuningas, että mun tehtävä ei ole vartioida porttia. Roi, na prophète, na peuple, basalaki kao. Mutungai biteli kuuta wapi? Sauf prophète. Prophète azokuwa na Nzambe. Profeetta, joka uskoo Jumalaan. Prophète aibike biloko ekokota Biblia na porte nini ya Samari. Hän tiesi, että ruoka koyela ayendike. Haleluya. Ela kisi Nzambe akaibaki lisungi oyo nini. Jumala lobaki jeudi na lobaki dimanche passé. Mä sanoin viime sunnuntaina. Basala tameni oso tina tango basala bangope. Että tänä päivänäkin on todellakin Jumala. Oyo on tango la malamu. Niitä, jotka kulkee Jumalan sanaa. Että saka lubini kambo. Abongi na yete. Sanoo jotain. Kenen on tango la malamu. Aso banga tango. Yhteydessä Jumalaan. Heillä on hyvä suhde Jumalaan. Jumala voi täyttää sen. Halleluja. Heidän sanansa. Mais tango na distango ni kutamna malamu te. Tusaka nini? Ko gêner ko prier fait que ole la maana Nzambe asala kadina. Halleluja. Le prophète awa. Aquele mais gosto do ante. Tämä profeetti tässä a gêner te me abonde la ki. Attention. Hän ei paase ne ferme kana ndoku. Asala kinini? Ali skolo. Nakutana na mutoi. Hän rukoili Jumalaa ja kysyi Jumalalta neuvoa, että Jumala, pitäisikö mun tavata tuo kuninkaan palvelu? Place wana ni yango bangote prophète atreta kirua mbwa nyama. Boiba. Abisi bala ndita tata. Mwana nyama osiki. Mwana nguru oyo, mwana nyama oyo. Atini mukako bomangai. Un prophète qui traite un roi du pays. Mundula mtu pamba. Haleluya. Haleluya rosala haleluya. Tini façon kota sama oza bamu weke. Ngaza na Nzambe, mais ya Nzambe parce que son pamba. Haleluya, vous comprenez. Lui
tu paniques, moi je ne panique pas. J'ai un Dieu. Alléluia. Biloko coach. Oya kaupunkiin tuli ruokaa. Biloko etekami kaka ndenge profeta alobaki lobi. Haleluya. Sillä halvalla hinnalla niin kuin profeetta oli profetoinut. Nzambe akosala tangu yozo zelate. Meillä Jumala tuo alkoi meidän elämään silloin kun osaa. Nani kama yozo kosela. Zalaka kakosni makendaba kosala. Pidä usko, että Jumala kyllä siunaa. Jumala kyllä tulee siunaamaan. Exauce. Dis-moi ça, c'est Mama. Mama, pie, zo tutakuna. Tutelemea. Sireni ni evangelai. Kuka syyriä no sun elämässä vallan? Oyo na bandelaki. Haleluya. Mä palaan siihen mitä mä sanoin jo. Wapi tabeli? Wapi pepiso? Na zongeli ska bandelaki. Bozo kwa pepi. Amen. Mä palaan siihen mitä mä sanoin jo. Wala ba message je na je haleluya. Na zongeli ska bandelaki. Vous comprenez? Mino mi bali. Merci. Quel Syrien qui t'a saisi? Kuka syyrialainen on sut vallannut? C'est-à-dire que se tarkoittaa, että tango comprendre kaka. Mungula na yo. Haleluya. Ndio kozula ilonga na tango wana. Ni silloin saat tango comprendre kaka ke nzoka ne yone loko vandira ngai. Haleluya. Silloin kun sä ymmärrät, nzoka ne ngai na vika kila fa passer. Na longa kio na fa passer. Silloin sä voit. Lelo changer système. Aha, na comprendre kaka yoni ngaki lobi na tango lelo changer ndenge mususu. Haleluya. Mina sana Nzambe oya ko changer pe alo ngai pana hilo. Usko, että sulla on Jumala, joka voi antaa sulle voiton sun elämääsi. Bila ko ekotaki. Na lebo ekio. Kaupunki tuli kyllä ruokaa. Bara vandela kio. Na kombo la Yesu Kristo. Mä sanon sulle, että kaikki nyt kun sun elämääsi valloi. Na zongeli. Oyo nyoso tu. Asafina yo. Ako kene sanke yo ko simba ye. Na changer. Na lebo eke. Oyo nyoso tu. Asala sitaka ndina nenge tu. Tangu ka Yesu akutama kabona yo. Että kaikki jotka pujelut niinku juonia sun elämääsi. Sun elämääsi. Telema. Mayaki. Ebele ndenge mayaki pale yo bebe. Nazongi. Mayaki ebele. Na finali. Alolenge na ndenge ndenge. Haleluya. Ndenge nzembo. Yana ndiza kuelewa hao. Bayana makamu ya ndenge na ndenge. Ndio fandi mutu na mutu. Mayaki ya ebele. Nzo kandi batimi nika kubalonga kibango. Haleluya. Evangelii kaka ndikulonga kaka. Kangamana evangelii Nzambe. Oyo zalimine. Oyo elongi sakaka. Chiffre 4 ne kangamana mwazo. Haleluya. Polo. Elonga na weza nisikawana. Yesu Masia. Wete malobana Nzambe yangonde Yesu Masia. Haleluya. Malobana Nzambe yenda longaki bandaye bande. Kina tangu kuyo. Yebi sa Nzambe kono. Soki na yebi siri na ngai te, laksa ngai siri ngai. Oya yako vande la ngai. Oya sala ke ngai, nalia kabangua la banyama. Nalia kamiserekete. Kolea mi setakibeke. Oyo ni yose mabe komi ko sara nfina yo. Ozolia mi serekete parce que ba vande la bina yo. Haleluya. Na molima moko bwe etu sa nfina yo. Tangu vile mashe balangu tena makamula ndenge na ndenge tu. Yemake ozolia bambwa. Ozolia mi serekete. Ozolia banyao na nfina yo. Parce que ça na mutu ko ya vandre yo moyo obi mezalite na situation koyo. Haleluya. Na iso ye incapable. La cosa liga sara kile Israel. Na zongi bo ki Israel ezali ngai na yo. Haleluya. Andoka nde fili ya Samari ezali nde bombo ina yo solo. Ezali nde fili na yo nde Israel. Vila Samari ezwaki bilei. Poete ni Yesu atelemaki. Nzambe atelemaki. Okobonda isa Nzambe nkolo talisa ngai sire na ngai. Penkolo lolengeli na kobika na kobimela na kambo oyo. Ngai na yebi na ngai te. Je sais que toi tu agis d'une façon d'autre. Et na tango na zoselate. Tango kama yena Yesu kaka Nzambe bandaka wana. Neto vani awa nous sommes suspendus. Plusieurs cas. Mutna wala kambo oyo tungisa ye. Comme Syrien. Mais l'autre yoko liboyeke Nzambe za capable. Kubungu selikate.
Ipsaka nzambe. Ulenge. Yafeta akisaki nzambe. Tubona la kombo na Yesu Kristo. Ça va te concentrer. Nasengi ngoluna yo katina bomoina nakangami napasi yonde mobikisinaga nasengi ngoluna yo yema tina bomoina